aika lähteä Marokkoon. Jees, eli tervetuloa seuraamaan kisareissua Marokkoon. Kisahan on Atlas Mountain Race. Semmonen 1300 kilsan paikkakin kisa siellä Atlasvuorilla ja tällä hetkellä Kittilässä, Lapissa. Aivan mukavat talvikelit tännekin nyt vihdoin viimein tullut. On vähän nihkeä alkutalvi ollut, kyllä ei ole lunta ollut juuri ollenkaan ja niin edespäin. Ja en tiedä. Mut joo, tästä nyt Rovaniemelle autolla ja sitten junalla Seinäjoelle ja sitten lauantaina olisi lento. Tässä on vähän muutama juttu, mitä pitää vielä tehdä ennen kuin pääsee sitten lähtemään oikein niin kuin lentokoneella eteenpäin. Sopiva 13 astetta pakkasta. No niin, ja Rovaniemi ja sitten junaa ja kohti Seinäjokea. Ei tää ongelmitta lähtenyt tää homma, nimittäin tää sama virhe, minkä moni muut on tehnyt ja mä oon tehnyt tän ja mä oon yrittänyt oppia sen aina, että mä en tekisi tätä enää ikinä uudestaan tätä virhettä. On se, että aina kun ottaa pyörästä renkaan pois, niin se läpiaksilla pitäisi laittaa sinne takas sinne runkoon kiinni. Nimittäin tällä hetkellä mulla on taka-akselan virkaa toimittaa tuollainen 6-kolo avain, johon se aksila on tuolla autossa, joka on 30 kilsaa Rovaniemeltä pohjoiseen. Eli käytännössä en saa sitä enää tähän kuljetukseen. Että täytyy keksiä. Toivottavasti tuossa nyt on vaan sellainen kierre, että ei tule ongelmia sen kanssa. Että saa vaan korvattua sen jollain toisella aksilalla. Mut näin se vaan homma menee vituiksi. Tietysti on mäkin kyllä tossa joskus tukkunut, ettei se nyt silleen. Seinäjoki. Jo häävitalvi täällä. Löytyykö äiree täältä? Äiree on kyllä hyvä, kun se tulee hakuhammua aina junalla. Nyt kello on vähän vajaa 4 yöllä. Täällä on se horo. Loistava äiti. Loistava äiti. Noin, parturissa käyty. Tukka pitää olla aina kunnossa, kun lähtee reissuun. Ja nyt sitten vielä sykliin vähän etsimään uutta taka-aksilaa ja hakemaan sieltä uudet osat vielä reissua varten. Syksihän on mun yhteistyökumppani tällä reissulla ja se on kauhean kiva juttu, että on saanut vähän tukea tähän reissuun. Niin katsotaan mitä sieltä löytyy. Kadonneen akselin metsästystä. En tiedä, pitäisikö laittaa tuolla lasten peräkärryaksella siihen sitten, jos se niin, voi jättää ne laukut kotiin ja ottaa kärry. Nee. Ihan oikein kokoista akselaa ei löytynyt, mutta tästä erottaa hyvän pyörämekaniikun, mikä alkaa sorvaamaan mulle aksilaa oikean kokoiseksi. Tuleeko hyvä? On tule hyvä. Hyvä. Kiitos. Oli hyvä. Vitsi, kova juttu. Tää on kyllä yksi asia, mitä arvostaa. On, että jos niinku jotain voi tehdä, niin sitä ei välttämättä niinku ostaa uutta. Ja nyt on aksila. Ja siitä vähän uutta kulutusosaa pyörää. Ja keula huollettu. Pyöräreissukuntoon. Uudet renkaat. Continental Race Kingit 2.2 tuumaset.
Oon tykännyt tästä renkaasta paljon. Ajoin siis Tour Dividin ja Silk Road Mountain Racing tällä samalla renkaalla ja ei ole ollut kyllä moitittavaa. Hyvin rullava rengas. Ja sitten tietysti uusi pakka ja uusi ketju ja uusi eturatas. Ja sitten vielä keskiö. Kuluvat osat uutta, niin on sitten varma lähteä sillä reissuun. Jees, nyt on pyörä laitettu kisakuntoon ja nyt käydään vielä vähän kuvaamassa yhteistyövideoa syklissä. Jes, nyt on videota kuvattu ja kiitoksia. Tsemppiä Tero reissu. Yes. Pidä kettu kireellä. Sitä tarvitaan. Eteenpäin. Kiitoksia. Ja eteenpäin mennään. Ja kiitoksia kuvaajalle. Kiitti. No niin, ja se on nyt lähdön aika. Kello on nyt vartin yli 12 perjantai-lauantai välisenä yönä. Ja tosiaan nyt sitten juna-asemalle ja siitä Helsinkiin ja aamulla 8:30. 8:30 on sitten lennolle lähtö ja pyörä on laatikossa. Kauhean hässäkkä päivä ollut tänään. Pari pientä juttua oli vaan mitä piti tehdä, mutta koko päivä meni aikaa. Ja... Oho. No, mutta nyt alkaa reissu. On se laatikko vähän kulahtaneen näköinen, mutta on sama laatikko, millä mä toin pyörän Jenkeistä Suomeen sitten mutka Kirgisiassa ja nyt se lähtee vielä sama laatikko Marokossa käymään, niin kylläpä ne pidempäänkin kestää, ettei nyt ihan kertakäyttöisiä ole, tai toivottavasti ainakin. Totta kai rullaluistimen renkaat. No helppoa. Tätä on moni kysynyt, että miten tää pahvilaatikon rengassysteemi toteutettu, niin siis siinä on vaudan pätkä, mihin on pitkällä ruuvilla vaan ruuvattu rullaluistimen renkaat. Ja sit se on vaan teipillä siinä pahvilaatikon pohjassa kiinni, että ennen kuin mä taisin vien pyörän, niin mä otan vaan tuon renkaan pois ja sitten pyörä lentokoneeseen. Hyvin yksinkertainen ja toimiva ratkaisu. No ja Helsinki-Vantaan lentokenttä. Kello 7, nyt ja parin tunnin päästä lähtee lento. Ja tunnin nukun junassa. No toivottavasti saisi lentokoneessa nukuttua. Se on aina mukava nukkua lentokoneessa, kun menee aika nopeasti. Siitä vielä viimeiset juhlamakat ennen reissua. Että tulee ikävä. Ja siitä renkaat pois. Tää on kyllä ollut toimiva ratkaisu näihin pahvilaatikon kuljettamiseen. Sinne läks. Joo, toivottavasti tulee ajoissa perille. No siitä kyytti. Kuinka harvasti? No aika silleen kivasti. Sitten vaan Marokko. Ja se oli lento siinä. Marrakech. Saapaan nähdä, mitä täältä löytyy. Kunnon miehet siellä hommissa. Siitä pyörä kattoon ja loppumajoitus. Jes. Pikkasen nosti rahaa tuosta ja otin SIM-kortin tuosta lentokentältä. Ja nyt tässä oli tästä Vossika-kuski jostakin sinne hotellille.
Mä latasin kyllä tän nyt sen Marokon jonkun tällaisen taksi-apin. Kirgisiassa ainakin siellä kustiin silmään, kun otti vaan lentokenttä sellaisen niinku, no jotain pimeitä takseja, ne nyt varmasti oli millä me mentiin sieltä sitten. Kylämiehet vähän ajaa taksia. Taksin kylttiä katolla. Mutta ajattelin, että jos ottais sillä apilla sen taksin sinne hotellille, niin se saattaisi olla aika paljon halvempi. Vaan johonkin. En tiedä, miten se toimii. No, katsotaan, eikä täältä nyt jotenkin pääse. Sinne se pitäisi laittaa. Joo, toi taksiappi ei oikein toiminut, tai siis siinä oli joku juttu, että oli tosi pitkä jonotusaika siinä. Jos mä otin vaan tällaista taksiin, mikä tää taksibookingista, ja onhan tää niinku kallis taksi verrattuna siihen, mitä se olisi sillä apin kautta ollut 3 kertaa kalliimpi. Anyway. Nyt olisi lain tähän pyörän kyyti. Siitä vähän ensitunnelmia liikenteestä. Ja ei tässä nyt silleen mitään ihmeellä, ja taksikuski on sellainen hyvin tasapainoinen kaveri, että jos vertaa siihen Kirgisian taksikuskiin, niin on ihan turvallinen olla tällä hetkellä. Joo. Jee. Tämmönen kämppä löytyi. Ihan riittävä. Tarvii kyllä ruokaa jostain. Joo. Ruokaa ja sitten miettiä mitä tekee. Kävelet tuolta näitä loputtomia ostoskatuja pitkin ja sillä, että eihän tässä nyt sinne mitään tekemistä on, niin täällähän nyt aika kuluu kivasti, kun kävelee vaan. Täällä on nyt joku tällainen torihomma täällä. Paljon porukkaa ja kaikennäköistä käärmeen kesyttäjää ja muuta eläinrääkkääjää tori täyttä. Kaikki apinoita ja käärmeitä oli paljon. Tuli vaan tuossa mieleen, että nekin käärmeet ja apinat saada kyllä osansa tuolta marokkolaisesta hasiksen tuotannosta. Sen verran oli laiskanlaista käärmettä, että ei paljon lihakset liikkunut. Mut semmoista tää on. Joo, täällä nyt on pyörinyt tässä päivän ja katsellut vähän meininkejä. Ja paljon täällä on ihmisiä ja paljon täällä on kaikennäköisiä pojuja ja missä myydään oikeastaan kaikkea mahdollista. Mut joo, alkaa vaan väsyttää niin paljon, että tää on tällaista haahuilua aina täällä. Pakko mennä nukkumaan, viime yönä ei tullut kotona mitään, niin saattaa vaikka huomenna uusin silmin tätä maailmaa. Siitä huomenta. Majoituksessa on joku tällainen aamupala juttu täällä katolla. Yksi syy miksi mä valitsin tämän majoituksen oli se, että oli arvostelussa, että on hyvä aamiainen. No mä tiedän, onko tää hyvä aamiainen. No tässä on tää hyvä aamiainen. Ei tää nyt sellainen buffetti aamiainen kyllä, että voi valita niinku loputtomasta määrästä kaikkia juttuja, niin mitä syö, mutta kyllä täällä menee. Tee. Tämä oli hyvä. Joo, niin siis mietin sitä, että mitä taas tekis tänään. Ja Marrakechissa on itse asiassa 2 Decathlonia, niin ajattelin toisessa mennä käymään tänään. Musta vähän tuntuu, että mun puffi on jäänyt ainakin tuonne kotia. Mulla on vähän sellainen tunne, että se on nyt siellä. Mä en ole ihan varma vielä, mutta ihan sama. Niin sen jotain tommosta pitää ottaa ja sitten kaikkea pientä. Ja Decathlonissa voi olla jotakin heräteostoksiakin, mitä saattaisi tarvitakin. Kissikatolla. Hyppää paljon. Ei suhde toita pitkin.
No joo, syynä on paljasta. Tää päivä nyt kuitenkin vielä täällä on. Huomenna sitten vähän suunnitella, että lähtis vähän retkelle. Sitten se tuli siihen. Niin. No. Joo, tossa kaikessa lähtökiireisen ehtin kuvaamaan mitään pyöränpakkausvideoa. Niin kuvataan nyt unboxing video sitten. Pyörä on sillä lailla kivasti nostettua täältä. Tällaiseksi paketiksi. Siinä on kaikki kiinni. Kaikki kiinni tuota nippusteilla, että se on yksi tällainen paketti. Ja tangon on taittanut tähän vaan. Ottanut sen irti tästä ja laittanut tähän sivuun. Ja samoin näillä nippusteilla kiinni. Pikkusen on jotakin pehmikästä laittanut tuonne, ettei se karun toi jälkiä. Mut hyvä tällainen paketti. Periaatteessa niinku, vaikka tulee painoa tähän, niin mikään ei niinku pitäisi päästä ainakaan hajoamaan. Jännä nähdä. Eipä näissä yleensä mitään ongelmia ollut. Ja nämä nippusteet on näitä tällaisia avattavia nippusteita. Että ne saa sitten auki ja käytettyä uudestaan. On siis pakannut nämä sitten niinku varausiksi mukaan vielä. Että nämä on runkolaukus sitten, että jos jotain hajoaa, niin näillä saa hyvin korjattua kaiken näköistä. Mut joo, eikä tässä muuta kuin pistetään pyörää kasaan. Sellainen tapa mulla on tullut aina lennon ajaksi, kun on pakannut pyörän, niin on vaihtajan ottanut pois korvakkeesta, koska jos vaihtaja on kiinni, korvakkeessa, niin se on aika lailla siinä pitkällä, niin kuin, että se vääntyy sitten ja sehän vääntää korvakkeen vinoon. Niin sillä, että saa suojattua korvakkeen, on vaan yksinkertaisesti se, että ottaa vaihtaja pois ja löyhästi laittanut se vähän tuohon pinnoihin kiinni. Että se on niinku suojas siellä, että mikään ei paina sitä mitään hajalle. Ja samaten ketjun on ottanut pois, koska sehän pyörii tuolla ja on ties missä välissä sitten. Niin pienillä jutuilla saa suojattua tosi paljon, ettei mene asioita hajalle. Sitten vielä viimeisenä rengas. Se on hyvä kasata pyörä silleen, että laittaa eturenkaan viimeisenä, niin tuossa on hyvä, pysyy hyvin pystyssä pyörä. Pystyy tekemään kaiken muu siihen ja sit lopuksi vaan rengas paikalle ja kovaa ajoa. Ei oo boosti toi dynamo, niin pakko pistää spacerit sinne ja tää on ärsyttävä laittaa näitä. Vittu, nää on ärsyttäviä. Jes, ja pyörä on valmiina ajaa. Mut joo, noin käytännössä yksinkertainen homma on pakata pyörä. Tässä toki vaan purettiin se pyörä sieltä paketista, mutta päinvastaisessa järjestyksessä vaan pyörä laatikkoon, niin sehän on siinä. Nyt vaan miettimään mitään loppupäivän suunnitelmia, mitä tässä oikein tekisi. Tai mulla on suunnitelmia, niin kuin sanoinkin, että siellä Decathlonissa lähtee käymään. Ja sitten huomenna luultavasti lähden vähän retkelle jo. Suunnitelmissa olisi ajaa semmonen yhden yön reissu tonne. Olen siis vähän kaavaillut sitä, että jos ajaisi nyt sitä kisareittiä Checkpoint 1, se on vähän reilu 100 kilsaa. Syy tähän on se, että kisastartti on illalla kello 6 ja käytännössä 7 jälkeen alkaa olla pimeetä.
Niin nyt kun mä käyn ajamassa sinne ykkötcheckpointille valosan aikaan, niin mä näen millainen se reitti on. Koska pimeällä sitä ei näe. Yes. Sitten pienet testilenkillä ja varmaan samalla käyn siellä Decathlonissa. Mitä täällä tapahtuu? Lämpötilat. Sen verran, että eilenkin tuolla käveli päivän, niin ei teepaitakeli oo. Tai olis, mutta ei nyt oikeesti oo niin lämmin. Eikä nytkään kyllä kovin lämmin. Kello on nyt 12. Ja mut ilmeisesti tästä on ollut niinku kylmiä päiviä. Niinku normaaliin nähden, niin lämpeneekö ne paljon tästä? Mut joo, nyt liikkeelle. Tulin Mäkiselle kaffeille, mutta Mäkisellä ei ollut kaffetta, kun se on jo loppu, niin piti ottaa sitä piirtänyt. Siinä näkyy marokkolainen tapa tuolta käyttää invapaikkoja. Voihan no tietysti olla invalideja kaikki, jotka ajanut skoottereilla. Vähän epäilen. Skoottereita tai niinku siis mopoja yleensäkin on tosi paljon täällä ja ne on tuolla liikenteessä tosi käteviä, kun nytkin mä oon ajanut tuolta Marrakechista tänne vähän kauemmas ja tää sieltä ihan keskustasta. Niin liikenne on vähän sellaista sekavaa, niin jos tulee sellainen tilanne, että joku iso risteys, niin ottaa vaan jonkun skootterin siitä tai niin lähtee sen perään ja ajaa sen perään sitten niin kauan pääsee sitä risteyksen ylitte. Ihan sama minne se menee, mutta kyllä noi välistä sellaisiakin on noi kohdat tuolla, että sitten kun lähtee omin päin sekoilemaan, niin voi tulla kipeä. Kyllä, Decathlonin seuraava, se on ihan tossa lähellä nyt ja saapas nää mitä muut tänään keksii. Decathlonia, tossa on tällainen parkkipaikka. Ja siellä ilmeisesti on joku vartija, kun se on tällaisen lapun. Siellä on kiva, kun ei suvita jättää kyllä pyörää yhtään mitkään sellaisia kyseenalaisia paikkoja täällä. Ja mitäs se oliskaan ulkomaanreissu ilman teollisuusaluekierrosta, ja nyt on muuten varaus. Siinä olisi vähän isompaakin korjaus tuolta palaa. Vähän juketettä. On vähän kaikennäköistä. Tää on niinku tällainen purkaamo. Mutta tää purkaamo on vaan koko tää alue. Täältä varmaan löytyy kyllä kaikki varausat, mitä vaan ikinä tarvii. Se on paikka. Siinä on maalaus menossa. Ei oo ihan samanlaista olosuhteet kuin Suomessa onko maalaus. Siinä on kylkeen ja ainakin takapäin maalaus menossa. Joo, nyt on tosiaan muutama tunti täällä ajeltu vaan taas ja kävin siellä Decathlonissa. Muistin, että sitä kaasuakin varmaan pitäisi siihen retkikeittimeen nostaa, mutta no eipä sitä nyt ollut. Ja ilmeisesti täällä nyt on sama juttu, että useimmiten ne kaasupurkit on sellaisia, mihin painetaan se reikä ja niitä kierrettäviä nyt ei oikein tunnu löytyvän mistään. Joten en tiedä mitä se keittimen kanssa tekee, että ottaako se tolle asti maksaa. Kyllä sitä kahvia, silloin kun tekee kahvia mielestä on kyllä kiva juoda. No täytyy vielä vähän kuukotella ja liikenteessä täällä pärjää ihan hyvin. Vaikka tuo on niin periaatteessa aika kaoottista tuo liikenne, että siellä ei niin mitään selviä linjoja oo. Mut siellä kun vaan ajaa mukana, niin ei tosta mitään vaaratilanteita kautta tullut. Ja sitten jos on niin tietysti sellaisia risteysalueita, missä on niinku semmonen kaaosta, joka ei tiedä mihinkä tästä pitäisi mennä ja mitenkä tästä pitäisi mennä, niin sit vaan seuraa jotain. Aina sieltä pois pääsee. Ja nyt on ollut tässä niinku vähän sivummalla täällä kaupungin
laitamilla pois tai niin keskeltä, niin täällä pystytään tässä liikkumaan. Tuolla on niin paljon ihmisiä ja pienet kadut ja ei siellä oikein niin pysty edes etenemään kunnolla. Siinä on kameleita. En muista, että olisin ikinä kameleita, mistä on nähnyt niin ihan livenä, mutta nyt mä näin. Tuli mieleen, että mitähän Sami tuumasi, jos keskiviikkona kun se lento on täällä, niin olisi odottamassa kamelillasta siellä lentokentällä. Tuohon kun laittaisi joku kärry vielä tuolla sen perähän, niin kyllähän sillä nyt yksi pyörälaatikki tulisi sieltä hyvin. Mitä ideoita taas. Taas ajaudun tänne johonkin Jokkuskadulle. Tuo porukkaa on paljon. Vaikka siis nyt täällä mahtuu liikkumaan noin kapeammat kadut tuolla, niin viime yönä oli kyllä toki lauantai-yö, että siellä oli aika paljon jengiä, niin ei, siellä ei päässyt eteenpäin. Taas yksi semmonen rahastussuoritus. Nainen kävi äsken jakamassa joka pöytään tuolta karkin. No sit mä otin, no joo, haistaa takusetukselta. Sitten siihen meni ehkä 2 minuuttia, niin se käveli ja keräsi karkit takaisin ja kysyi, jos haluaa. Siis joka asialla koitetaan niinku saada rahaa. Apinoita. Joo, siinä oli sitten apinoita. Ja tuossa vieressä on käärmeitä. Mutta en nyt mene siihen viereen kuvaamaan, koska sitten pitää taas antaa rahaa. On se vähän sinänsä taas tuollaista, kun tukee tollaista toimintaa, niin ei sekään nyt oikein niin silleen ole järkevää. Mutta niin, eihän tässä elämässä oikein moni muukaan asia ole sellainen kauhean fiksua ja kaikennäköistä eläinrääkkäystä. En mä tiedä onko toi eläinrääkkäystä, mutta ainakin apinoilla näyttää olevan ihan kivaa siinä. Että onko ne nyt vähän niinku kuitenkin koiria niille. Tää on melkoinen siksakki kyllä tää kaupunki. Siitä vähän harjanvartta kuntoon. Melkoisia paikkoja täällä kyllä. Pieniä tuollaisia 2-3-4 tiloja, missä tehdään jos jonkinnäköistä käsityötä. Se on hienoa tuo käsityö. Täällä on kuitenkin tosi paljon kaikkia käsityöjuttuja. Kiva katsoa kun täällä tehdään niin pieniä polvoissa. Joo, pikku tauko hotellilla ja miettiä mitä sitä illalla vielä tekisi. Kaasua en löytänyt enkä löytänyt puffiakaan, mutta ei se mitään. Kaikki kyllä järjestyy ja täytyy nyt sitten vaan jatkaa etsimistä. Selvittelyähän tuolla niinku etsimällä välttämättä mitään löydy, mutta jos tuolla löytyisi joku retkeilykauppa. Nyt vähän näyttää vaan siltä, että Decathlon on ainoa. Niitä kyllä itse asiassa 2. Et mistä saisi niinku jotain retkeilykamaa, mutta eipä niissä ollut. Joo. Mutta ei siinä mitään. Nyt vaan pikku huilia. Sitten lähtee illalla vielä tonne pyörimään. Joo, lähdin pikku kävelylle vielä tässä illalla. Ja kello on nyt 7:30, niin pimeitä alkaa olla.
Siinä oli jo vähän moponosien maalailua. Siinä oli kauppa niille, joilla on jo kaikki. Vitsi, mä oon hukas täällä. Tää on niinku just... Tänne lähtee kävelemään ja kävelee vaan niinku eteenpäin. Niin. Kyllä täällä Google Mapsin kanssa pitää kotialla. Tai kotia, mutta majoituksen. Mausteita on kyllä joka lähteen täällä kaupassa. Sitten täällä sellaiset huppupäiset tyypit, ne kuiskii, että spicy. Tiedät mitä ne tarkoittaa, niin mitä mausteita niillä sitten on. Niitä on yllättävän paljon ainakin aina iltaan. Joo, eipä siinä kai muuta kuin hotellille syömään pizzaa. Alkaa olla päivä paketissa taas. Ja oli mukavin päivä tänään kuin eilen. Varmaan ihan siitä syystä, että pääsi ajaa vähän pyörällä ja näkemään vähän muutakin, mitä täällä on muuta kuin tuon keskustan alueen. Siellä on paljon ihmisiä ja paljon kojuja ja kaikkea muuta sellaista. Mielenkiintoista toki, ei siinä mitään. Siisti nähdä tollainenkin paikka, mutta tylsäksikin käy kävellä vaan tuolla ja katsella mitä siellä on. Tää jakso alkaa olla nyt aika lailla tässä. Ja seuraavassa jaksossa onkin sitten enemmän pyöräilyä. Joten niin. Se on hyvä, kun on nyt editoinutkin vähän näitä videoita, niin on huomannut, että kaikista aikaisemmista videoista puuttuu kaikki järkevät lopetukset. Toki kun mä en oo tiennyt, miten ne videot sitten muodostuu sitten taas niinku YouTubeen asti, niin en oo ikinä kuvannut mitään lopetusvideoa, mutta tää homma paranee pikkuhiljaa. Joten kiitos kun katsoit videon ja toivottavasti katsot myös seuraavan videon ja eikä siinä muuta kuin eteenpäin. Vitsi mitkä maisemat tuossa laskus oli. Varokko ei oo paskamaa. Ei tosiaan. Oho.